KJTO keski-uusimaalainen jääkiekkoseura, toimitaan Keravalla ja Tuusulassa. Tuusulassa toimitaan myös läheisessä yhteistyössä Järvenpään Haukkojen kanssa, eli seurayhteisönä katetaan koko Keski-Uusimaa. Ihan pienimmille löytyy jääleikit, perheluistelu, tyttökiekkokoulu, leijonakiekkokoulu, sitten joukkuetoiminta, tyttökiekkotoiminta ja sitten kun mennään vanhemmaksi, niin siellä sitten toiminta sillä tavalla haarautuu, että tarjotaan hyvinkin kilpailullista jääkiekkoa, mahdollisuus kamppailla ylöspäin, kokeilla kilpajääkiekkoa ja sitten niin kuin samoissa vanhemmissa ikäluokissa enemmän myös niin kuin paikallista, enemmän harrastetyyppistä toimintaa. Seura käyttää MyClubia, koska meillä on oikeastaan kaikki tarpeellinen samassa paikassa. Ollaan aika iso seura, niin tärkeää, että ne niin kuin jäsenrekisteri, seuran tiedot, kaikki olisi mahdollisimman helposti käytettävissä, ne olisi mahdollisimman oikein, niihin pääsisi käsiksi helposti. Eli halutaan, että on järjestelmä, jossa ihmisten tiedot säilyy oikein, ne on siellä tietoturvallisesti. Käytetään MyClubia seuran laskutukseen sekä joukkueet että sitten seura. Eli kun meillä on se jäsenrekisteri siellä ajan tasalla, niin sitten me pystytään lähettämään jäsenille laskuja ja samalla myös hoitamaan maksuvalvontaa. Seuran jääjakaja jakaa jäitä MyClubin jääjakotyökalulla, harjoituksia ja ottelutapahtumia. Ja nämä menee suoraan joukkueelle. Joskus ne menee suoraan näkyviin, joskus ne laitetaan piilotettuna, eli joukkue saattaa tarkistaa niitä tai tehdä niihin itse muutoksia. Joukkueella vähän ikäluokasta riippuen on sitten erilaisia tapoja, miten harjoituksiin ilmoittaudutaan tai miten ottelutapahtumiin ilmoittaudutaan, mutta käytännössä tämä tapahtuu MyClubin kautta. Seuran nettisivut on myös MyClubin kautta, eli tällä pystytään sitten linkittämään MyClubin järjestelmä ja nettisivut keskenään, jolloin esimerkiksi joukkueen kalenterit linkittyy suoraan sinne samaten joukkueiden yhteystiedot. Suosittelen ilman muuta MyClubia muille seuroille.